Hyi saatana! Täkää sisään mun kamerat. Voitko vittu olla hiljaa? Se on ihan piraatit nää tällaiset. Wannabe tällaiset. Hei, tuolta näkyy minä. Mothman! Laita kenkä. Trollolololol. Plösähtänyt kampaus. Jos se niille jotain. Hörnähdys. Ihana. Tässä on videolla. Sain. Syömään, ottaa porkkana-aterian ja syödä sen. Jättää maksama. Se tappaa ihmisiä. Kelaa. Mossen kakat. Siellä Kikelson pyörii heiluu. Missä näkynyt? 20. Mulla oikeesti alkaa pissuttaa. Nyt sammutan, niin kohta tulee kauhea salama. No niin mä sanoin! On Batman. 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 Eräkkä te... Nyt mä kerron totuuden. Alaperäsi. Ok, nyt sä puhuit, että sillä on kiva ravitsi, kun se on tipsutteleva. Itse tipsuttaa, kun silloin... Oho, missä se on? Tuu, tossa. Videon ja sitten videon ja sitten se on oikein hieno. Nyt ollaan hiljaa, ettei se vielä tule. Eetu! Täällä kummitus. Täällä oli mua.